Nää olen kova voi trumfama. Nää olen kova voi trumfama. Mne uuden kuva voi trumfusma. Minä olen kova voi trumfama. Krämppämisestä tulee 2 minuuttia niin et krapise. Krämppämisestä tulee 2 minuuttia niin et krapise. Kämpämisestä tulee 2 minuuttia niin et krapise. Krämppämisestä tulee 2 minuuttia niin et krapise. Naapurimaalla on aina ses vaaras. Naapurimaalla on aina ses vaaras. Naapri muul u aineses vaaras. Naapri maal o aineses vaaras.